Terve. Mönkijän varikolta huoltokorjaamolta Max täällä, terve. Tänään meillä olisi tämmönen vinssiliina asennus, joka olisi hyvä asentaa, jos käytetään lumikilpeä tai kauhaa tai jotain, mikä vaatii vähän enemmän voimaa siellä edessä, että se köysi ei sitä välttämättä kestä. Mutta lähdetään tässä pikkuhiljaa liikkeelle. Tässä vähän riippuu, että onko liukukita vai onko rullat tässä keulalla. Itse pidä enemmän liukukidoista, kun se säästää sekä liinaa että köyttä, sitten riippuu kumpaa ajaa. Sitten taas jos on vajeri, sitten ehdottomasti noin rullat. Muussa tapauksessa tällainen liukukita olisi suositeltava. Noin, eli tällainen. Jos teillä ei ole, niin meiltä verkkokaupasta löytyy. Tässä mallissa löytyy tuolta keskeltä tuollainen, tästä on siis vajeri otettu ja köysi otettu pois. Sieltä löytyy tuossa kohtaa kuusiokolo, tuollainen pieni puutinpätkä, joka aukeaa kuusiokololla, joka lukitsee tuolta sisältä, kun katsoo tuonne sisälle, lukitsee sen köyden tai vajerin sinne sisälle paikoilleen. Siis tässähän on sitten sellainen asia, että tämä on vähän mieltymysasia. Itse käytän tätä, että lukitsen sen tuohon reikään ja teen sinne solmun niin kuin käytännössä ympäri, kun se vaan menee nätimmin, sitten toi köyden pätkä siihen rullalle eikä jää luistamaan. Toiset sitten vetää pelkällä tuolla solmulla. Nyt pitää sitten varmistaa, että mihin suuntaan tää lähtee pyörimään, että se kelaa sisään. Tärkeä on siis, että nämä kun liikkuu tosta kidasta, täällä on tällaiset niin kuin ompeleet tässä päällä, että ne tulee oikein päin, että ne ei hankaa. Jos tää olisi nyt toisinpäin tuo sisällä ja sitä ajaa ulos tai sitten vastaavasti sisälle, niin eli niin kuin näin, niin tämä ei ole kovin pitkäikäinen tämä liina. Että se on hyvä, että se olisi niin kuin ylöspäin. Tässä tietenkin hyvä tarkistaa, riippuu vähän kidasta tässä vaiheessa, että pitääkö liuuttaa läpi. Tässä tapauksessa toi mahtuu tuosta läpi. On olemassa sellaisia vinssiliinasarjoja, missä tämä ei välttämättä mene tästä kidasta läpi, että se joutuu vähän sitten miettimään ja käyttää aivoja ennen kuin asentaa. Itse napsautan tästä tämän pään pois, koska mulla ei ole semmoista kiinnitysruuvia tossa. Vaikka sen saisi kyllä tuohon paikoilleen nytten M6-osella, tämän saisi käytännössä tuohon kiinnitetty, mistä mä otin just sen kuusiokolon, mutta mä en luota siihen, niin mä yleensä napsautan tästä poikki. Noin. Silleen, että siihen jää vähän sitä kutistesukkaa. Sitten mä otan tällaisen pienen työkalun. Itse tykkään sen jälkeen, kun on katkassut sen ja vähän tuosta törtsännyt, tykkään käyttää kutistesukkaa, jota käytetään tuossa niin kuin sähköhommissa. Niin mä pyöritän sen vähän matkaa tuohon päälle. Sitten taas lämmitellään tossa, että se pysyy siinä paikoilleen. Sitten vedetään vähän pitkäksi. Annetaan jäähtyä, niin tässä on liimat sisällä, niin se pysyy vähän kasassa tai jäykistyy sitten tuossa kohtaa. Mutta tämän idea on siis se, että sen saa tuosta reiästä helposti viriteltyä läpi ja sitten sen saa vaan nypättyä siitä läpi. Noin. Eli tässä olisi niin kuin tämä nyt tästä läpi. Sitten vaan otetaan tuosta noin ylimääräiset pois.
Sitten voi tuohon heittää pienen solmun siihen päätyyn. Ottakaa huomioon, että siitä ei tule liian iso solmu, kun se jää sitten kantamaan siihen taakse. Sitten toi tuohon. Sitten voi ruuvaa tämän kuusiokolon tuohon takaisin. Sitten ei muuta kuin kone tulille ja liinan sisälle. Muistakaa sulkea lukitus. Muuten tulee silppuu. No. Näin meillä on puskulevyliina asennettu. Kiva kun katsoit tämän videon. Tervetuloa uudelleen ja mukavaa päivää.